Ja sitten kantapää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja sitten keskimmäiset 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja sitten jäljellä on puikolla 2, 4, 6, 8, 9, jolloin nämä 2 kurotaan yhteen. Noin. Ja sivulle jää 2, 4, 6, 7. Sitten käännetään työ. Näin. Ja jatketaan. Ensimmäinen nostetaan, se just yhteen kudottu. Sitten 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja jälleen. Nyt tehdään ylimenokavennus, eli yhteen, takaisin ja noin 8, jolloin täällä on 7. Ja taas käännetään. Näin. Ja taas nostetaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja taas 8 yhteen reunimmaisen kanssa, jolloin nyt jäljellä on enää 6. Ja taas käännetään. Ja samalla tavalla tehdään joka kerta niin, että lopulta keskelle jää vain 8 silmukkaa. Mä näytän sen kohta. Siihen